Oh my god, mikä volyymi näissä kiharoissa on, ja nyt mä näytän, miten mä tein nää. Te ette tajua, kuin innoissaan mä oon tästä. Mähän yritän tällä hetkellä siis etsiä täydellistä tapaa tehdä kiharoita, ja Miuk lähetti mulle PR-paketin, mikä on keskittynyt siis hiustenhoitotuotteisiin. Kurkataan, mitä täällä sisällä on. Onko mitään hienompaa? Katsotaan, mitä täältä tulee. Volyymi kuiva shampoo. Volyymi mousse. Hairspray toi strong. Shield and Shape, ja tätä itse asiassa mä toivonkin heiltä, sillä mä näin tän uutuuden nyt. Viimeisenä Dry Texture Spray. Kuin söpöjä nämä Miukin tuotteet on. Tänään me tullaan käyttämään tätä volyymimoussea ja tätä Shield and Shapea, ja volyymista siis löytyy lämpösuoja. No niin, kävin tekemässä pientä TikTok researchia tästä tuotteen käytöstä, ja siis tätä volyymimoussea saa laittaa aika reilusti. Tätä siis voi laittaa myös latvoihin, se sitten lisää tekstuuria. Ja joo, ainoa mä en omista semmoista hienoa ilmakuivan kiharinta, joten hiusten kuivaajalla mennään, mutta katsokaa mikä volyymi tässä on nyt jo. Sitten testataan tää Shield and Shape, ja siis tää kanskin sisältää lämpösuojan, niin tän saa suihkuttaa siis ihan kaikkialle. Mä tosiaan nyt sit joudun vielä muotoilemaan mun hiukset erikseen, mutta ei se haittaa. Mä laitan sit tonne ylös tommoset paprullit näihin etuhiuksiin. Mä haluan tehdä nyt tosi löysät kiharat, ja mä siis kiharaan silleen, että mun kaikki hiukset on vaan auki. Että nää tulis niin kuin mahdollisimman isoissa osissa. Ja mä otan siis tän kihartimen pois niin kuin näin, että sit kiharas tulis kuitenkin silleen mahdollisimman tiukka. Ja nyt on sit totuuden hetki ja mulle tärkein vaihe, eli miten nämä etuhiukset asettuu. Oh my god, siis toimii. Näistä tuli todellakin tämmöiset täydelliset rennot kuohkeet kiharat, joten jos teillä on ollut sama ongelma, niin Miuk on vastaus siihen.